Mä oon syntynyt tammikuun 4. päivä 37 Mäntässä. Mut kannettiin 5 päivän ikäisenä Pärekopassa yhtiön työsuhdeasuntoon, kun isäni ja äitini oli tehtaalla töissä. Mä olen käynyt yhtiön kaupasta ostamassa yhtiön rahalla ruokaa mun perheelle. Mä olen saunotettu yhtiön saunassa ja lanelipöksyni pesty yhtiön pesutuvassa ja viljellyt porkkanoita yhtiön siirtolapuutarhalla ja ampunut yhtiön ampumaradalla ja keilannut yhtiön keilaradalla ja juossut elämäni nopeimman 1500 yhtiön urheilukentällä vuonna 1955. Olin siinä firmassa töissä 4 kuukautta vaille 30 vuotta. Elätin 7-henkisen perheen. Ostin Serlakkiukselta tämän omakotitontin ja rakensin tämän talon tähän 74. Yhtiö takasi mun primäärit lainani niin kauan, että mä sain ton talon niin kuin kiinnityskelpoiseksi. Kirkolliset palvelut olen saanut Mänttän seurakunnan kirkosta, mikä on rakennettu vuonna 1928. Yhtiö rakennutti sen ja lahjoitti sen seurakunnalle. Olen käynyt 4 vuotta kansakoulua ja yhtiön 3-vuotisen ammattikoulun. Jos kaikki käy niin kuin minä niin kuin haluaisinkin käyvän, niin viimeiselle seminaarimatkalle mut lähetetään tuolta Savosenmäen hautausmaalta siunauskappelista, johon yhtiö antoi 500 000 markkaa perustamisrahaa. Ja sieltä mut viiään mulla 3-pyöräisellä vankkurilla ja pannaan 2 metriä multaa nenän päälle, joka on alun perin ollut yhtiön multaa. Sellainen on ollut Mänttä ennen ja nythän se on ihan erilainen. No totta kai tämä nyt on muuttunut, mutta en mä tämä yleinen elämä täällä on. Tietystihän se on tehdas tuolla oli ikävä kun noin meni ja nuorilta työpaikkoja joutunut meni pois. Mutta me vanhat ihmisethän, me ollaan niin pienellä tultu toimeen, niin tullaan toimeen vaikka kun pientä eläkettäkin. 16 vuotta sitten eduskuntaa, niin sinne jäi 2000 ihmistä. Nyt niitä on alle 700 ja vieläkin on kuulemma 200 ihmistä liikaa. Niin se on ihan selvää, että kun yhtiö surkastuu, niin surkastuu myöskin Mänttää. Ilman yhtiö ei olisi Mänttää, mutta ilman mänttäläisiä ei olisi tuota yhtiötä. Ihan kaupunkikuva on muuttunut ja siis tämä koko elämän rytmi on muuttunut niin kuin joka paikassa muuallakin. Sanotaan, että yritykset on häipynyt ne vähänkin, mitä täällä ennen oli. Huono, Mänttä on pieni paikka. Täällä ei ole sille elämä. Täällä on semmoinen hiljainen ihminen. Juro. Perussuomalainen. Tämmöiset, niin. Täällä melkein siihen aikaan pystyi, joka tunsi Mänttää, niin kuin sanoo osoitteensa, niin ties melkein, että mihin yhteiskuntaluokkaan kuuluu. Täällä oli siihen aikaan vielä oli hyvin tiukat asumisalueet tai asuntoalueet. Niin oli työväentalo, Koskivälissä ja klubi. Niin oli päivänselvä asia, että jos työväentalon porukasta oli tytär ja suoliskuntatalosta eli klubilta oli poika, niin se meni vielä siinä alkulemme huumassa, kun se ei ollut, mutta sitten kun perustettiin perhe, niin sitten alkoi jo tulla tuska, koska oli 2 appiukkoa ja 2 anoppia. Oli 2 kesämökkiä, toiset oli parempia, toiset huonompia. Oli perämoottori, oli keskimoottori, hyvässä lykyssä ei ollut venettä. Tää huono sanottuna. Tää oli ihan kiva kaupunki. No, tällä hetkellä nyt aika paljon urheilijoita arvostaa ja semmosia menestyviä ihmisiä ja semmosia, no poliitikkoa arvostaa kaikkea kuuluisuuden henkilöitä, että ne on niinku päässyt tai tehnyt itsensä kuuluisaksi jollain tavoin. No, mä arvostan aika paljonkin ihmisiä. Vähän tässä, että terveenä pysyisi ja saisi tehdä mitä haluaa. Ja kun on nyt ensin käynyt armeijan koulut, niin siinä vähän aikaa pitäisi jotain vapaata ja sen jälkeen sitten menisi opiskelemaan lisää niissä töihin. Saisi lapsia ja hienon talon ja sitten kuolisi onnellisen. Joku järjestää asiat. Jos se järjestää Serlakkius, siis tämä yhtiö, ja niin kuin se on sitten pikkuhiljaa tuossa jostakin 60-luvulta, 70-luvulta lähtien, pikkuhiljaa Oulu alkoi luopumaan niistä, mitä aikanaan on järjestänyt, niin niitä palveluita on tullut järjestämään etupäässä sitten ensiajattelu ja kaupunki. Ja siihen mänttäläiset on paljolti tukeutunut, että joku muu järjestää.
Täällä koskaan ei ollut nähty, että olisi ravintolassa miestarjoilija tai baarimestaria. Niin kyllä ne katsoi mua aika lailla ensiksi pitkään ja oli mun itsekin vähän vajoutunut. Mutta verrattain nopeasti kaikki muuttui hyväksi ja kaikki halusi olla ihan kaveria, voi sanoa. Että jos joku kahden vastoinkäyminen tuntuu tosi huonolta jutulta, niin sitten sitä ajattelee just se hetken aikaa, että se on tosi huono juttu, mutta sitten ehkä vuosien tai jopa päivän kuluttua että jokin se on opettanut lisää elämää ja sitä aina sanotaan ja mun mielestä se on hieno ajatus. Kyllä mä uskon, että mä menen opiskelemaan jonnekin muualle sitten ammattiin ja tällaista ja sit riippuu jotenkin mihinkä ammatti mä nyt valmistun, kun mulla ei ole vielä haisuakaan. Mutta mä haluaisin kyllä toisaalta, että mun lapset kasvaisi täältä ainakin samankaltaisessa paikassa. En mä ehkä muuttaisi Mäntässä mitään, koska Mäntä nyt on kuitenkin tämmönen periaatteessa aika tavallinen suomalainen kaupunki. Mäntä on, kun on täällä syntynyt, Mäntä on semmonen, se on hyvällä tavalla, se on vähän niin kuin äiti, että se pitää huolta pojastaan, sitten ne on helppo tulla. Ja sitten taas huonolla tavalla niin se on kans niin kuin äiti, että se ei oikein päästään irti. Vaan 7 vuotta ei olla pois täältä pääasiassa Tampereella. Mut sitten huomasin, että nyt mä oon tullut takaisin ja täällä mä pyörin. Ja itse asiassa silleen, täällä on aika hyvä kuitenkin tehdä juttuja. Siis täällä on paljon nuoria, jotka on kiinnostunut oikeastaan just teatterista ja ilmastosta. Mä oon saanut haalittua ympärillä semmoisen porukan, joiden kanssa on kiva tehdä. On toki täälläkin löytyy kaiken näköistä, mutta että ei siinä mittakaavassa mitä vaikka Tampereella. Ja vaikka nyt huumelöydöksetkin tehtiin tuossa Ruoveilla pikkupaikalla, niin, niin ei se täällä vielä ole semmoinen, että se täällä koulussa esimerkiksi olisi mikään ongelma. Ihan rehellisesti ja syvästi sanoin, että ne itteni muuttasi ja en mä tiedä, kaupungin johtajan mä muuttasin, kun ollaan ihan rehellisiä. Kävelin tuossa liikennevaloissa, kato 4 tossa ja aina kun ne tuli vastakkain, ne tervehti toisiaan ja sitten ne halas välillä. Ja en mä oikein päässyt selville. Kyllä se oli lehdessä, että mitä se kuvasi juttu sitten, mutta ne sai 100 000 ja kyllä sitä ritisoitiin. Kyllä mä kattelin sen kyllä sen touhu, että eikö se heille oli varmaan taidetta ja sen kertainen. Mutta siitä, että kun ei sitä jäänyt mitään pysyvää tänne Mänttään. Semmoinen mielenkiintoinen juttu, että ne kuvataideliikot, että niistä on kauheasti puhuttu. Se on ainakin niin hyvä puoli, että niistä puhutaan ja ne aiheuttaa puhetta hyvin paljon tuolla tehtaalla, kun siellä kans työluomassa paljon jutellaan, niin ainakin ne mielipiteitä saa. Kun ne raahasi sitä, kun ei ne voittanutkaan se jääkaapin raahaja, vaan kun ne käveli siinä liikennevaloissa. Niin, että tehdään joku veistos tohon. Ja pidetään joku pippalot sen veistoksen ympärillä sitten. Saisiko luvan? Onko huuliharpussa ääntä? Saanko mä tota pyytää? Ota. Ei viitti huuliharppua koittaa. Ei kun ne on voinut niin moni puhalla. Joo, nää on kyllä ihan lasten. Joo, lasten, mutta lasten. ei lapsillekaan passa ja kaikki. Ei vaan, että nämä on lapset antanut mun lapseni, ettei näillä ole kukaan vielä soittanut. Niin, parempi on, ettei soita. Niin, mitä? 40. Niin, 3 tyttöä antoi huuliharput mulle hyllystä suoraan, ettei näillä ole kukaan soitellut. Mä tiedän ihan. Ei ole mitään. Ei ole mitään semmoista varmaankaan.